Hei Pati Ralla, tuossa Tupeke ei ole ihan itse täällä. Nyt olisi tämmöinen video, eli Kekellä vähän unboxin, paitsi että mä oon boxin avannut. Ja näytän teille mitä Keke tilasi. Tilasin, tässä on Virtasen moottori lippis, eli Virtasen kauppa, tämä juuri tässä. Virtasenkauppa.fi. Oli näitä Black Friday ja sitten sen jälkeen tämä maanantai. Nämä, mikä sieltä on, oli ilman toimituskuluja ja sitten mä katsoin näitä Outlet-korista ja noita. Oli halvalla. Niin, meikäläinen tässä näyttää. On hieno kupongit, eli tuossa virtasenkauppa.fi. Eli ei teidän ei tarvitse palautella. Mutta sieltä lähettämöön erittäin paljon terveisiä ja kiitoksia. Aloitetaan täältä, mistä Kei löytää. He on ennenkin lähestynyt, että katsoo mun videoita. Kimmi, oliko se nyt Kimmi Heinu tai joku sinne päin? Sori, jos muistan väärin. Tuli sukulaku ja näin hienosti. Terkkuja lähettämöstä, niin kiitos teille paljon sinne ja kiitos, että katsotte Keijon videoita siellä. Silloin kun pystytte, niin aloitetaan mitä Keijo tilas. Näitä kaksi kappaletta. Tää on niinku tommonen, että jään saa tuulilasista pois. Jään sulattaa ja mä ajattelin rouvalle, että jos silloin tulee joskus vaikka paniikki lähtee töihin, että kello on eri mieltä unen kanssa. Ja tollaan. Ja sitten meikäläinen, että kun pääsee, niin saa tätä ruskaa otettua. Niin semmonen. Niitä kaksi. No, eikä siinä mitään. Mä kerron tässä vielä yhden homman. Eilen lähettiin sitten ajelemaan näitä asioita hoitaa. Niin oli sisätilalla lämmin, että hytti ja tuulilasi sulaa ja tollaan. Hauskinta homma, että pyyhkiät oli irti, niin pistin pyyhkiä päälle, että se, no vesinoron vaan pois, niin krät sanoi ja toinen puoli, kuskin puoli pyyhki. Apparin puolen se pyyhkiä varsi, kun se on, mitä silumiini ja se nyt on alumiiniseosta, niin se meni poikki siitä. No niin, ei ole tämmöistäkään sattunut ennen, mutta nyt sattuu. No, Reija löytyy onneksi purkaamut.fi ja en muista mikä purkaamu, siellä oli -10%, niin saa sen pyyhkiän sitten tuohon. No, siitä oli hyvä aasinsilta tuohon. Sitten oli tämmöinen teleskooppivarrella oleva pyyhin. Tässä on kaksi näitä mikrokuituhommia, niin saa hyvin vaikka tuulilasiin, kun se vetää huuruun sisältä, kun mulla ei oikein se lämpäri toimi. Ne vivustot, mistä säädetään, niin nämä kaikki, ne pitäisi purkaa joskus jonkun fiksumman kanssa, kuka ymmärtäisi. Kyllähän mäkin ne saan purettua, mutta niitä ei kukaan enää kasaa sen jälkeen. No, anyway, oli tämmönen. Tästä mä otin kuore pois. Nämä on justiin tarjouskorissa, että parin euroa ja sitten muutaman euron kipaleita oli. En muista, tää, niin tää on magneettikalastukseen, mitä tykkään serkkupojan kanssa tehdä ja muutenkin, niin kelluva köysi. Tää oli, en muista mitä oli, mutta muutaman jyyrän oli, niin sanotaan, että toi jäänpoistoaine, toi oli 2 euroa kipale, ei kun toi oli siis korjaan 399 kipale toi. Kelluva köysi oli 6,90, siinä on tämä karabiinihaka lukittava, niin se on kyllä hyvä. Hyvä. Semmoitteet. Sitten. Mä en tiedä, missä mulla on tämä öljynsuodatin avain, tämä ketjumalli. Niin täällä on 2 euroa oli. Niin kekehän nosti. Sitten. Tämmönen hässäkkä. Ja se on toisella puolella tällainen. Tää on Bluetooth
Hetzer wie Karlsartseri. Eli tämä on niin kuin laittaa pistorasiaa. Tuo kuoritaan tämä nyt tässä. Niin tupakin sytytyn pistorasiaa laitetaan. Ja sitten mä näytän teen. Oho, kuulostaa aina hyvältä toi oho, mutta se on semmoista. Meillä on jotain kuponkejakin. Niin, tämmönen hässäkkä. Saa tosta sitten ladattu upsijohtoon. Sitten tässä on, että mitä. Niin, tuolta tämmönen nousee. Niin tän saa korvaa. On näitä korvaittua enempikin. On to... Joo, kuuleeko kiekko, kuulee täällä kaiku. Joo. Niin saa luutöötti. Ja sitten kun... Ja se lataa tästä, kun on, menee magneetilla oikeinpäin. Niin tää on aivan näppärä meikäläisellä. Niin tää maksoi tota... Väärä kuponki. Kun tilasin sitten kahdessa erässä ne, kun... Niin... Sitten niin tota... Bluetooth, tää oli 3 markkaa, eli 3 euroa. Aivan loistavasti sieltä virtasenkauppa.fi. Niin on kyllä niin saa turvallisuutta, kun yleensä mä oon käyttänyt handspreeta, laitan kaiuttimen päälle ja puhelimen tuohon olkapäälle paidan alle. Joo, niin tää maksoi tää ikkunan teleskooppivarrella. Tää oli 2 markkaa kappale, niitä oli juu 2 ja sitten tota letin valoja tilasin. Nää oli 9.99. Niin pitää katsoa, näyttää. Tää on tota 2700K:ta. Mitä tuota, en minä tiedä. Hetkinen. Wattinen lerivalo halavalla, niin tota, katsotaas. Tämmönen. Hyvät kondoomit siinä päällä, niin ihan hyvän näköinen hässäkkä. Sitten tuossa tuo tellinen nousee ja sit saa itse laittaa pistotulpan tai jatkaa tai muuta. Näitä 2 kappaletta, niin on hyviä itse sitä mieltä. Mieltä, joo. Tässä on se toinen, kuoritaan se kanssa. Mitäs tuossa lukee? Okei. Okay. Kuponkeja. Joka paikassa tulee aina kuponkeja hirveä kasa. On tää hyvän näköiset. Sitten tuli... Keijo kattoo tota... Ja jäänastet. Kengät, pyörä, mopo, 23,50, 100 kappaletta näitä. Täällä on tää millä saa tota laitettua, ruuvattua niitä, niin saa kenkiä ja sitten pyörää. Tai vaikka, ne on vähän mönkkärissä, ne voi olla pienet, niin oli tarjouksena yleensä kalliit. Niin ne. Ja sit tuli tämmönen. Peitetään toi koodi, että joku käytä Keijon koodia. Tällä ja... Sitten on kaiken näköistä. Ja bonuksena, mitä mä sain. Kastortsi, eli kaasupoltin. Aivan sairaan hyvä. Mä jätän tuossa unboxasin ja... Sitten
testasin. Eli tässä on tämä, minkä saa pöydälle. Ja sitten on sika hyvä tämä, kun juotat sun muuta jotain, niin saa tota tehtyä, niin aivan loistava. Loistava kyllä. Ja sit saa pidettyä tossa ja lämmitettyä ja tehtyä jotain, niin ei lentele. Niin tämmönen löyty oli sitten Keijolle ylimääräisenä. Niin Keijo kiittää ja kumartaa teitä Virtasen kaupalle sinne lähettämöön ja muutenkin myyntiin. Kiitoksia teille. Lähetitte hyvää tavaraa edullisesti ja sitten tuosta bonuksista, niin kaasupoltin ja toi lakuni. Ei mitään siinä, niin palata astialle ja käykää tsekkaa virtasenkauppa.fi. Laita vielä linkki. Ei ole heiltä maksettua mainosta, mutta haluan tuoda heidät esiin, että itse ostanut ennenkin sieltä starteria sun muuta ja ollaan tykätty. Niin tärkeä juttu vielä loppuun. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!